tää kääntyy. Pitää kääntyä näin. Pitää kääntää koko puhelin. Joo, okei. Joo, kameramiehenä Ana. Anaconda. Viime vuosituhannen saapumiserää. Joo. Ja tänään tosiaan käydään vähän streetspotteilla airboardaamassa. Ja mulla on pari lainia mielessä, mitä mä haluaisin toteuttaa tänään, mutta katsotaan miten käy. Eka laini on tässä kallion päällä. Tää on niinku ihan rakennettu. Kallio on suunniteltu just airboardin vuoksi. Oliko se 70-luvulla? Ja sen jälkeen tästä on vedetty huikeita temppuja, varmaan mun ansiosta Euroopan kataiselle on käyttänyt. Ukkostaa vähän, mutta ei haittaa tänään ellei osu. No niin, katsotaan miten käy. Hei, pieni tekninen tauko. Täällä on kamera vähän likana. Otetaan vähän linssi. Jos ottaa kuitenkin vähän vettä, niin Noniin. voi olla, jos ei mene niin kosteuden vuoksi. Eka. On se Seppä. Tästä tulee toinen vielä tuohon kallioon. Tässä on monta spottia, mitä voi käyttää. Oi. Himmes lämmin. Ja tän takia ne suojavarusteet pitäisi olla päällä. Nyt mulla ei ole nämä mun tekniset housut päällä. Mutta tää voidaan pistää nyt vähän sateen piikkiä, että mestaritkin välillä mokaa. Täällä on tätä Sade. Helsingin kesäistä arvaamatonta Mä voin koita säätä. vielä yksi rundi, mutta just muistakaa, että tää ei saattaa mennä eka. Oh. Perhana, nyt pitää mennä piiloon. Mut kiitos, kävitte katsoa ja kiitos kaikki kommentit, mitkä saatiin ja tykkäykset. Kohta tulee 10 tilaajan spessu. Kiitos.